Hei! Nyt olisi tällainen peli tässä. Kaikki varmasti tietää, mistä pelistä on kyse. Jos et tiedä, niin minäpä kerron, se on semmonen kuin Fallout 4. Minä kattelin aamuyöllä 15. päivä kesäkuuta Bethesdan livestreamia E3:sta. Ja silloin voin ihan niinku rehellisesti myöntää, että en olisi voinut vähempää välittää Fallout 4:sta, koska silloin julkistettiin myös Dishonored 2. Ja eihän tämä nyt ole mikään Dishonored 2, mutta on se nyt ihan siistiä silti, että tää on niinku että se on niinku Fallout 4 ja niinku tälleen. Ja tää on muuten tosi hyvä biisi. Vois ihan kuunnella tätä biisiä tässä, sen verran höpöttää jotain kivoja juttuja, että tää biisi saa soida tässä taustalla. Ja siitä on ihan hirveän pitkä aika, kun mä oon viimeksi pelannut mitään Falloutia. New Vegas oli se, mitä on viimeksi pelannut. Ja en kyllä hirveästi muista, että miten tää peli toimii. Muistan, että Pip-Boy on olemassa, silleen Pip-Boy voi ottaa taskusta ja katsella kaikkia kivoja juttuja siitä, ja sit voi radioakin kuunnella sitä. Olkoon tässä pelissä radio? Mun mielestä täällä, kun mä katson näitä asetuksia, niin täällä oli radio. Nyt en nähnyt sitä tossa justiinsa, mutta kai siellä jossain oli. Oliko se gameplayssä? Ei se kyllä sielläkään ole. Eikö se oli audiossa? Joo, täällä oli radio. Radion voimakkuus. Joo, peli halusi itse asettaa asetuksensa ultraksi, kun katteli, että mitä hardwarea multa löytyy. Toivotaan, että toimii sillä, jos ei toimi, en ole meinaan yhtään kokeillut, koska kerran launchasin pelin, kun kattelin, että mitä täältä löytyy. Mutta sen enempää en ole mitään täällä tehnyt. Että jos ei toimi, niin sitten vaihdetaan vähän asetuksia ja silleen päin pois. Mutta nyt tosiaan biisi alkaa jo alusta, että klikataan tosta new, painetaan enteri ja se on niin silleen, että let's go pal. Tuolla nauhoituksella varmaan mun kamera on just sen päällä, mutta tuolla mun kameran takana on tommonen jännä vihreä joku logo, joka näyttää vähän tommoselta tutkalta tai semmoselta, en tiedä mikä se oikeastaan on, no nyt se hävis. Ja tää tulee kaikkea tekstiä. War. War never changes. In the year 1945, my great-great-grandfather, serving in the army, wondered when he'd get to go home to his wife and the son he'd never seen. He got his wish when the U.S. ended World War II by dropping atomic bombs on Hiroshima and Nagasaki. The world awaited Armageddon. Instead, something miraculous happened. We began to use atomic energy not as a weapon, but as a nearly limitless source of power. People enjoyed luxuries once thought the realm of science fiction. Domestic robots, fusion-powered cars, portable computers. But then, in the 21st century, people awoke from the American dream. Years of consumption led to shortages of every major resource. The entire world unraveled. Peace became a distant memory.
It is now the year 2077. We stand on the brink of total war. And I am afraid. For myself. For my wife. For my infant son. Because if my time in the army taught me one thing, it's that war never changes. No niin, päästäänkö nyt tekemään tyyppiä? War never changes. You're gonna knock him dead at the Veterans Hall tonight. Mhm. You think? Absolutely. Now get ready and stop hogging the mirror. Right. Okei. Nyt tehdään muuten joku tosi komea tyyppi. Oho, mitä mä tolleen tein? Ai, tässä on tällaisia presettejä. Tehdään tosi komea mies. Mehän muuten pelaillaan mieshahmoa, vaikka se ei niinkun... En tiedä. Jotenkin kaikki niinku aina olettaa, että pitäisi pelata sitä omaa sukupuoltansa, mutta mulla ei ole koskaan ollut semmoinen fiilis, nimittäin mä oon aina peleissä tykännyt pelata miehiä. Ehkä se kertoo jostain en mä tiedä, jostain mitä tää toimii? Oho! Tää on siistiä. Niin, että ehkä mulla on joku semmonen sisäinen identiteettikriisi sukupuolen suhteen tai jotain, mutta ei saa, että voit sä kääntyä jotenkin, joo. Mitäs mä teen sun kanssa? Mun pitäisi ruveta kyllä plastiikkakirurgiksi oikeassa elämässä, koska mä oon niin hyvä kaikessa tällaisessa. Kyllä sulla voi vähän niinku noita poskipäitä olla, onks noissa poskipäät, en mä tiedä. Kyllä joku semmonen varmaan on. No, mistä mä menen niinku takaisin? Joo.
Joo, okei, whatever. Mistä noit hiuksia saa? Hei, joo. Hei, mitäs nyt Falloutissa on aina ollut tosi hyvin edustettuna noi tommoset miesten pitkät hiustyylit, niin katsotaas. Mikä on nyt tarjonta? Käännös pikkusen, hei. Onks tää niinku pisin tukka, mitä täällä on? Voi, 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 voi. You think my nose is too big? En mä tiedä. Mä oikein osaa päättää tosta sun nenästä, mitä sille pitäisi tehdä. No niin, mihin meidän vaimo katos? Ai siinä se on. Hey, hon. I'll just be a minute. Niin mä tiedän, että senkin olisi varmaan voinut kustomoida ton puoliskon, mutta jätetään se nyt sellaiseksi, niin päästään vähän pelailemaankin. Meni nimittäin odotettua kauemmin tossa kustomoinnissa. En mä nyt tiedä, onko tää niin hirveän komea mies, mutta ei se nyt niin kauheakaan ole niin epäkomea. Kai se menettelee, ehkä sitä jaksaa katsella. Ollaan tällä sitten ensimmäisessä persoonassa, jos ei jaksa katsella enää jossain vaiheessa. Tai varmaan muutenkin ollaan enimmäkseen ensimmäisessä persoonassa. Mutta täällä on meidän muksu, joka on ilmeisesti sekin generoitu niin kuin, näiden vanhempien perusteella riippuen siitä, että mitä niistä sitten tekeekin. Kuti kuti. Pystyykö sieltä pyörittelee? Jees. Mitäs lentokoneita? Ei ainakaan Finnair, kun on tommosia vähän epäilyttävän värisiä. On varmaan joku Turkish Airways tai joku sen tyyppinen. Ajelet sä sillä? No et näköjään. To think, one day he's gonna learn how to drive. Niin sitä mäkin aina mietin, kun katselen tollasia leluautoja, että ai vitsi, kyllä munkin mukulla jonain päivänä oppii ajamaan. He'll either be great at spelling or great at smashing blocks together. Wonder what Sean will grow up to be. Siitä, katsotaan.
Mitä sun naamasta näkee? Sä oot vähän aasialaisen näköinen itse asiassa. En tiedä minkä takia herättää vähän epäilyksiä, ehkä jos Mukula on aasialaisen näköinen, mutta kumpikaan vanhempi ei oo. Sitten tulee varmaan Iitä. Tulee sillä aika paljon tommoselle aasialaisen näköiselle Mukulalle. Ja sitten Lakkia, koska aasialaiset on tosi hyviä kaikissa peleissä ja tollasissa, niin ei niistä muuten voita muuta kuin Lakilla, vaan ne top-dekkaa aina kaikki jutskat ja silleen. Another fine product of General Atomics International. Yeah, let Codsworth take care of it. On kyllä aika hirveän näköisiä nää. Ja niinku hirveän isoja. Siis luulisin, että jos mitä vuotta me elettiin, 2077 vai mikä se oli, niin luulisin, että olisi niinku pienemmäksi saanut tehtyä nämä kaikki tällaiset, mutta ei. Abraxo for all your cleaning needs. Voisi laittaa vähän volyymiä ylemmäs, koska mä en hirveästi kuule, mitä se höpisee, tai kuulin silleen ihan tarpeeksi, mutta olisi se nyt silleen ihan mukavuuden kannalta, että vois pistää kovemmalle. Ovi on kyllä suhteellisen futuristinen, sen voin sanoa, mitäs meillä on täällä kaapissa. Ei hirveästi mitään jännää, pystyykö juokseen eteen? Pysty, ei kun siis et pysty juokseen, enkä minäkään pysty. Mitähän se on celsiuksina? Grognak, vai mikä sen nimi on? No vetää se kahvi nyt siitä. Aika hienosti joit tuolla niin kuin etäisyydeltä. Codsworth. Miten toi voi olla turvallinen? Pitää täällä niinku, siis mitä? Miten sä et sytytä koko taloa palamaan, jos sä niinku tolleen pysyt siinä leijumassa? Voi hyvänen aika. Ja miten sun voi tuolla... Sit kun Mukula on vähän niinku isompi, niin vahingossa sä leijailet sen yli ja sit oho Muksulla ei ole enää päätä. Hyvä juttu. Noniin, just näin. I was nervous at first, but Codsworth's really good with Sean. Joo, siihen saakka kun se lähtee niinku Grognak the Barbarian and ryömiin tähän lattialla. My favorite. Mitäs telkkari sanoo? Ja tääkin. Ei voi niinku parempaa laatua olla telkkarissa, vaikka niin kaukana tulevaisuudessa jo ollaan. Aktivoi noi... Mikä nää? Saukkeet. Mikä kello tämmönen sitten on? Se on niinku aurinko varmaan olevina, mutta on tosi ruma kello. Okei, tätä vielä klikkaa ja sit... En tiedä. Oliko se päällä? En tiedä, oliko se edes joku, minkä voi laittaa päälle tai pois. Onks tää meidän ovi? Good morning. Vault-Tec calling. Terve! Onks tässä joku aikaraja? Good morning. Eikö mistä mun pitäisi valita? Pitääkö viirallisen valita? Isn't it? Just look at that sky out there. You can't begin to know how happy I am to finally speak with you. I've been trying for days. Mistä sä tiedät kuka mä oon? It's a matter of utmost urgency, I assure you. What's so important? Why, nothing less than your entire future. If you haven't noticed, sir, this country has gone to heck in a handbasket. If you'll excuse my language, the big kaboom is... It's inevitable, I'm afraid, and coming sooner than you may think, if you catch my meaning. Now, I know you're a busy fellow, so I won't take up much of your time. Kuulosti vähän siltä, että Vault-Tec itse niin aikoisi räjäyttää koko maailman, että niiden Vaultit myis paremmin. That because of your family service to our country, you have been pre-selected for entrance Niin varmaan, niinhän ne kaikki sanoo. Vault. Vault 111. Mitäs nyt? Kyllä se vähän epäilyttävä on toi tyyppi. Oot sä ihan silleen siedettävän näköinen? En mä tiedä, miksi mä halusin antaa sulle ton hakatun silmän. Tuli nyt semmonen joo, anteeksi vaan. Mitäs nyt sanotaan tähän? Sounds great. Sounds great.
Oh, it is. Believe you me. Now, you're already cleared for entrance in the unforeseen event of total atomic annihilation. I just need to verify some information. That's all. No, yes. Koetaan mikä sarkastinen Wait for vastaus the on. world to end. Hehehehe. That's the spirit. Now, let's see. No niin, minkälainen tyyppi tää olisi? Tää on vähän niinku semmonen... Aika semmonen miehinen mies, mutta ei kuitenkaan niinku tyhmä. Että sillä voi olla intelligenssia, ainakin pistää nyt 15. Se on myös jonkin verran vahva, mutta ei mikään semmonen, että niinku... Ihan niinku pelkästään lihas veisi kaiken voiton niinku... Kaikessa. Joo, enduranssiin täytyy kans pistää. Vähän kyllä pisteet loppuu heti. Lahkista ei se nyt ihan onnetonkaan voi olla. Siinä nyt voi olla 3. Oho, karisma jäi vähän nyt. Kyllä sille pitää enemmän karismaa saada. Mistä nyt otetaan pois? Otetaan perceptionista, että saadaan sille vähän lisää karismaa. Koska kyllä nyt miehen karismaattinen pitää olla. Ei sitä muuten vitsi katsella. Tästäkin tulee varmaan niin pitkä sarja, että kyllä nyt täytyy hyvää seuraa saada siihen ainakin. Mihin tää lahki taas kaikkeen vaikuttikaan? Ai jaa, tossahan se lukeekin. Critical hittejä tulisi enemmän. Toi kyllä olisi aika hyödyllistä toi perception. Nimittäin ton vatsin kannalta justiinsa. Mutta voi, kyllähän näitä saa sitten lisääkin sitten myöhemmin, että ei tää nyt maailmanloppua, että mitä tässä valitsee. Mutta voisi ehkä olla niinku helpompi alku elämälle, jos valitsis silleen fiksusti. Ei me kyllä endurancea tarvita noin paljon. Katellaan sit maisemia enemmän, kun ei voida sprintata, mutta tökätään siitä nyt 1 piste tonne. Ei sitä enempää, tai siis noin paljon nyt toiseksi tarvita kyllä. Älykkyydestä ei kyllä voida karsia enää mitään, koska tyhmää miestä ei kattele kukaan. Mä en ainakaan ikinä ottaisi semmoista. Mitä 1 piste nyt pistetään? Pistetäänkö tohon vaikka? Oisko toi? Kyllä se on. Mistä R? Aha, ai niin. Nimikin pitää olla. En huomannutkaan sitä. Tuossa ollenkaan. Mikä tän tyypin nimi on? Joo, hei, tää on Nyt mä tiedän. Tää on ranskalaista alkuperää tää mies. Se on tällainen nimi, jos mä osain kirjoittaa se. Joo, tollain hieno nimi on. En tiedä, pitäisikö tähän pistää pelkkä etunimi vai sukunimi, mutta on nyt koko nimi. Oho, mitä mä tein? Joo, elikkä accept. Miten mä pääsen silleen, että se ei ota nimeä tosta? Nyt ei onnistu. Enteri. No niin, nyt se meni tolleen. Vähän siistiä. Joo, olkoon silleen. That's everything. Just gonna walk this over to the vault. Congratulations on being prepared for the future. Thanks again. Hey, it's peace of mind. That's worth a little paperwork, right? For you and Sean, no price is too high. Hun. Mitäs sulla on sanottavaa? We should take God's Taas se muksu itkee. Sean has been changed, but he absolutely refuses to calm down. No voi hyvänen aika. Some of that paternal affection you seem to be so good at. Jos lähdet pois tieltä... Aha, just tollain sitten vaan. Kun työnnetään pois vaan siitä sun isäntäs. Mikäs sulla on hätänä, hei? How are the 2 most important men in my life doing? Spin the mobile a bit. He loves that. No pyöritellään. Oiskohan ton muksun nimeä pystynyt vaihtaa? Mä en ainakaan huomannut sellaista asetusta missään kohtaa. Much better now, huh? Listen, after breakfast, I was thinking we could head to the park for a bit.
Weather should hold up. Mitä me siellä muka tehtäis? Kuka haluaisi mennä johonkin puistoon? Codsworth, what's wrong? Siellä on liikaa niinku raikasta ilmaa ja liikaa puita. Puut on ihan hirveitä ja sellainen vihreä väri, sitä ei kyllä kestä katsoa kukaan. Päänsärkyä vaan aiheutuu sellaisesta luonnollisesta väreistä ja raikkaasta ilmasta. No niin, siellä se Voltekki nyt on pistänyt tusahtelemaan. Ai niin, telkkariin pitäisi katsoa. Kuuntele! Sitten tiedät mitä se sanoo. Varmaan ymmärrät kieltä kyllä, kun niitäkin puhut sitä. Radiation King. Oh my god. We need to get to the vault. Now! No niin, johan oli hyvä ajoitus. Nyt meille tuli automaattijuoksu päälle. Missä päin se voltti on tänne päin lähtee ihmiset juokseen, eli varmaan mennään sinne. Tuleeko se mun vaimo tossa? Kyllä se tulee. Pitäisi varmaan niinku vähän katsella sen perään, niinku hyvä mies yleensä tekee. Tai siis hyvä, että vaimo tietää mihin päin pitää mennä, koska minä en tiedä. Minä katselen sinun selkääsi ja katson, että ei sinulle tapahdu mitään pahaa, kun et vaikka niinku kompastu siinä, kun sulla on se meidän mukulakin mukana. Tää on vähän tämmönen hasarri kyllä juosta tämmöstä metsäpolkua. On itäkin koitanut juosta metsässä ja sitten muuten nilkka meni niin kuin silleen rits. Ei se ihan katkennut, mutta nyrjähti kyllä tosi ikävästi kun juoksin metsässä, eli en suosittele juoksemaan metsässä. Ei silloin vaikka ydintuho olisi tulossa. Silloinkaan ei kannata riskeerata sitä, että nilkka nyrjähtää, koska sitten ihan varmuudella kyllä jäät sinne mettään ja ytimesi tuhoutuu. Pitäis mun puhua tällä? We need to get in. We're on the list. Infant, adult male, adult female. Okay, Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Good luck, ma'am. You two, follow me. Come on. What's gonna happen to all those people outside the gate? We're doing Ne everything we kuolee. can. Now keep moving. Anna mulle se mukula, kun sä juokset niin hitaasti sen kanssa. Step on the platform in the center. Hey, hun. We're Moi. almost there. No tässä ollaan. Tähänkö me jäädään kökkiin? Almost there. We're gonna be okay. Nyt jumituttiin I tähän love kohtaan. you. Both of you. We love you too. Siellä tusahti. Sienipilvi. Ai ai. Ai voi voi. Oh, päästiinkö me tänne? En kyllä usko, että enää tässä vaiheessa kyllä. Vaikka kuinka menis tänne, niin selvityisikö siinä enää en tiedä. Kamera jämähti, jäi mulle muuten tosi kaunis ilme tuossa toivottavasti se videolla. On kuitenkin liikkeessä kyllä. En tiedä. Mr. Russell. Hei, vaimokin on vielä hengissä. Kyllä meidän näköjään ihan hyvin kävi. Toistaiseksi. En tiedä. Ehkä jos siinä tuli jotain säteilyä, niin kyllä siitä ehkä olisi jotain semmosia seuraamuksia sitten jälkeenpäin. Vaikkei nyt ehkä oliskaan. Ehkä kohta tulee jotain niinku päänsärkyä tai jotain semmosia oireita. I can't believe it. If we left a minute later, No, we'd all be. don't get caught up thinking about that. You're Hey safe there. now. Up the stairs. Everyone, just head up these Hey. orderly fashion through Okay. the door there. Up the stairs. Ja ovesta läpi. Pistäs vähän vauhtia. Siitä niin. Juokse vaan. Noniin, just silleen. Male. Step over to the table. Take a suit. Female and infant. Minä menen kuule sun edestä siitä. Pick up a suit right over there. Here you are. Oh. Head down the hall there. Mistä mä otan siitin? You'll need your suits before we can take you further. Saaks mäkin sellaisen? Joo, Thanks. jumppaussuitti. What now? Just follow the doctor here. He'll show you where to go. All right, you. Otat säkin jumppasuiti. Hey there. It's down the hallway right there. See? Come down the hallway. This is our new home. Oh, you're gonna love it here. This is one of our most advanced facilities. Not that the others aren't great, mind you. Gone. Our home. Everything we had. My mother and father down in D.C. Then head down the hall. Oh God, honey, what if they didn't make it? I know this is a difficult time. Vähän hieno toi but valaistusefekti tuolla. you every step of the way. You'll thrive here. No niin, tulepas Nora. How long do you think we'll be down here?
Kuule koko elämämme. Just a few medical. Excuse me. This way. Fashionable as well as comfortable. Prepared for the future, right? Such a lovely family. Tämä individuaali on kiireinen, mutta kyllä sillä oli silti aikaa sanoa mulle jotain. He'll step you through the process. Excuse me. Just step in here and put your vault suit on. Aha. Step into the chamber whenever you're ready. Ollaan kontaminoituja. Meillä oli muuten tuollainen sormus sormessa, että olemme naimisissa. Missä? Mitä? Onks toi se meidän vaimo? Missä vaiheessa se laittoi ton puvun päälle? Ei se sitä äsken ollut. For a whole new life. Täälläkö sit kökitään koko elämä? Ei kai. Mut mikä leffa se oli, kun oli joku tämmönen... Että... En kyllä muista. Siis katoin joskus ihan muksuna. Sitä kattelin. Siis niinku alle kouluikäisenä. Ja jotenkin tuli semmonen kuva, että se olisi ollut hirveän ahdistava. En mä tiedä. Tuli vaan tässä semmonen flashbacki. Eiku hei! Syvä jäädytettiinkö meidät? Nonni. Se on kuule minun vaimo ja muksu. Sean ja Nora. Toisin päin siis kuitenkin, niin kuin että Nora on vaimo ja Sean mukula. Almost. Everything's gonna be fine. Kylmä ois. Ääntelystä päätellen. Hei se vauva katkei kahtia kohta. Jumakauta! Ampuko ne mun vaimon? No kyllä, vähän silleen teki. Mut mukulaa ei tietenkään ammuttu. Mitä sanoit, anteeksi mä puhuin sun päälle, en tiedä. Mut missään ei ikinä tapeta mukuloita, kun se on vähän niinku tabu videopeleissä. Skyrimissäkään ei saa tappaa lapsia. Paitsi jos on joku modi, mitä mulla ei ole ikinä ollut. Hirveästi näistä valaistumisia tapahtunut nyt tähän saakka. Pääsetkö sä nyt jo ulos? Hakkaa sitä, kuule mä annoin sulle niin paljon sitä voimaa, että kyllä sä nyt se hakkaat. No ei tarvinnut hakata, kun se aukesi ihan silleen. Mennään kattoon sitä kuollutta vaimoa. Jos pääset ylös siitä lattialta, kyllä pääsit. Autosavingi tuli ja alkoi. Out of time pitää exitata Voltista. Siellä on meidän jäätynyt vaimo. Hei, ei se hirveästi niinku auta, vaikka sä sen releasaisit, koska se on vähän sitä release. Come on. Oh God! Hei, ei se auta, vaikka sä sen kuinka avaisit. Se nyt on kuollut ja jäässä. I'll find who did this. And I'll get Sean back. I promise. Okei. Semmonen lupaus mentiin tekemään, että varmaan parempi sitten olisi pitää se lupaus, pistetäänkö se takaisin kiinni, että saa siellä levätä rauhassa. Ja silleen. Juu. Semmonen olisi alku Fallout 4 ja jätetään tää video vaikka tähän. Koska nauhoitus on tällä hetkellä pituudeltaan 50 minuuttia, koska tuli aika paljon kaikkea sähelystä tohon ja tosiaan. Siinä kestää jonkin aikaa, kun luo miestä. Joo. Tästä tulee varmaan erittäin pitkä sarja. En tiedä, tuleeko, ei varmaan tule ihan niinku kokonaista läpipeluuta, koska siinä kestäisi ikuisuus ja silleen. Mutta katsotaan kuinka paljon tulee, varmaan silleen jatkuu ensi vuoden puolellekin vielä ja kaikkea tällaista hauskaa. Kiitos sulle, että katsoit tämän videon. Me nähdään seuraavan videon parissa ja se on moro!